Alppiura alkoi mä asuttiin Mikkelissä ja mä harrastin 7 vuotta jalkapalloa ja jääkiekkoa ja siinä sitten isän kanssa keskusteltiin, tai isä kysyi, että haluanko käydä koittamassa pujottelua Mikkeli Tornimäellä. Ja mä olin ehkä vähän sitä vastaan aluksi, en mä tiedä, onko toi se mun juttu, mutta sit kun mä käytin koittamassa, niin se olikin aika luonnollinen homma mulle, se lähti hyvin kulkeen ja siitä se sitten lähti oikeastaan. Sitten jäi jalkapallo ja jääkiekko ja alppihiihto vei mukana. Nuorten MM-kilpailut alle 21-vuotiaiden, se on seuraava etappi mikä tässä parin vuoden aikana pitää handlata. Sitten lähdetään Eurooppa-kappia kiertämään ja sieltä tulosta, ja sitten kun sieltä tulee tulosta, niin sitten mennään maailmankappia kiertämään. Kova tavoite ja usko on siihen, että parin vuoden päästä Etelä-Koreassa olisi mukana. Tietenkin siihen on aikaa ja siihen voi tapahtua vielä vaikka mitään, mutta se on varmasti se mun suurin tavoite tällä hetkellä. Joo, eli lajeina huomenna ollaan supergeellä ja mulla on siinä ei ole tavoitteet kuin voittaa. Omassa ikäluokassa mä oon maailman rankingeissa niin top 10 ja joo, ei siitä sen enempää, että huomenna nähdään mitä käy ja sitten mikäs päivä se on, sunnuntaina on sitten kompi, eli siinä on ensimmäinen kierros on Super G ja toinen kierros pujottelu ja siinä sama homma, että rankingit on kohdallaan, että ei tarvi ukko laskea kovaa alaspäin sunnuntaina, niin siihenkin on tavoitteet korkeimmalla ja sitten siinä on pari päivää huilia ja sitten tiistaina on suurpujottelu ja siinä on sama laulu, että top 10 oma-ikäisissä vielä tällä hetkellä ja ei ole tavoite kuin voittaa, että mä en ole tullut tänne mitään kattelemaan näitä hommia ja siitä sitten jatketaan keskiviikkona pujottelu ja pujottelu ei ole ehkä ihan samanlaisessa iskussa kuin nämä kaikki muut, mutta kyllä mä siihenkin lähden top 3 laskemaan ehdottomasti. Haafeli Kisarinne on helppo jollain tavalla. Nyt kun tänään käytiin laskemassa hängilaskut, eli rinteeseen tutustumislaskut, se oli jäässä. Siinä oli hyvä pinta, grippipinta ja kummut oli tänä vuonna vähän terävämpi, että se tekee varmaan sitä vähän haasteellisemmat näihin junnukisoihin, mutta ihan mukava mäki ja kyllä sitä haasteitakin löytyy. Kyllä se mulle yksinkertaisesti merkkasi silloin paljon se, että et kaveri, oliko se nyt 12V, ottaa yhteyttä muhun henkilökohtaisesti, että se ei ollut iskä tai äiskä, joka soittelee. Se on jäänyt tähän päivään mieleen siitä, että se oli semmoinen aika selkeä plus tosin se tausta, mitä nyt olin häntä muutaman kerran nähnyt aikaisemmin siellä tosiaan junnuleireillä jonon jatkona, mutta se teki vaikutuksen kyllä. Samanlainen tietyiltä osin siellä on sitä samaa se asenne paistaa läpi, minkä takia alun perin aloitettiin ja minkä takia edelleen jatketaan. Tosi itsepäinen. Ja sanotaan, että paljon työstetään monesti hinkataan juttuja, mutta tietyllä tapaa kyllä kuulijainen kuitenkin. Ja näin, mutta mihin on tähdätty enempi, niin se, että okei, kuulijaisuus tietyllä tavalla jo on hyvä, mutta keskusteleva nykyään.